For an historian of the Middle East, the Abercorn collection holds some of the most startling images. They've caught a moment that is now utterly lost. And so to view these films, or to look at these colored photographs with all their startling clarity, is almost to climb into a time machine that takes you back to a Middle East that we could only imagine. But the fact that some of them are in color make them very modern pictures, which is quite amazing because so much has happened since they were taken. It shows me where I belong, where I come from, where my family comes from, and the tremendous changes have taken place in the way of life from those days to these days. luvun alussa ranskalainen miljonääri Albert Kahn pani alulle kunnianhimoisen valokuvaushankkeen. Hän halusi tallentaa katoavia kulttuureita eri puolilla maailmaa ennen suurten muutosten tuloa. Ensimmäisen maailmansodan jälkeen Kahnin valokuvaajat kävivät lukuisia kertoja Osmanien valtakunnan pääkaupungissa Istanbulissa. Sulttaani oli hallinnut täältä Lähi-itää yli 400 vuotta. Osmanien valtakunnan sisäinen rappeutuminen ja Turkin epäviisas päätös liittoutua Saksan kanssa johtivat valtakunnan lopulliseen hajoamiseen. Voittoisat liittolaiset päättivät valtakunnan osien kohtalosta. British and the French thought of the whole world and of this area in particular as a big cake, and they divided it and decided who gets a piece of what. Keski-Euroopan suurvallat pyrkivät luomaan Lähi-itään uuden, kansallisvaltioista koostuvan alueen. Muutosten tuulet alkoivat puhaltaa maissa, joissa muslimit, kristityt ja juutalaiset olivat eläneet satoja vuosia rinnakkain Osmanien vallan alla. Albert Kahn halusi koota kuva-aineistoa Lähi-idästä historian käännekohdassa. Vuonna 1919 Kahn lähetti kokeneen sotakuvaajan Lucien Lechantin Libanoniin. Turkkilaisten kärsittyä tappioon Libanonin ja Syyrian miehittäneet britit luovuttivat alueen ranskalaisille. Lechantin kamera tallensi voittoisten brittijoukkojen vetäytymistä. These are marvelous pictures of British and Indian troops marching over the mountains from inland Syria and down towards the coast. These troops could almost have been troops in the Napoleonic Wars. It's really fascinating to see them marching along with their pack mules and their camels, some soldiers driving 2 or 3 sheep in front of them, no doubt to provide the dinners for that contingent the next week. There you see Indian troops, which of course played a huge role in the British Army, that inexhaustible supply of Indian manpower on which the British depended in 2 world wars. Alueella oli yli 2,5 miljoonaa britti-imperiumin sotilasta. Joukkoihin oli liittynyt Osmanien valtakuntaa vastaan nousseita arabinationalisteja. Niin kutsutussa arabikapinassa arabeja auttoi brittikapteeni T.E. Lawrence, joka tuli tunnetuksi Arabian Lawrencena.
Arabeille luvattiin vastineeksi liittolaisuudesta itsenäinen Arabien kansallisvaltio. Yksi Arabien johtajista oli tämä mies, Amir Faisal. Hän odotti Syyrian pääkaupungissa Damaskoksessa, että britit täyttäisivät lupauksensa Arabien itsenäisyyden tukemisesta. Salaisessa sopimuksessa britit olivat kuitenkin myös sopineet Syyrian ja Libanonin luovuttamisesta Ranskan hallintaan. The French were much more interested in Syria and Lebanon, where they'd had contacts, friendly contacts with the Maronites, the so-called Catholics of that region, since the Crusades. The French felt that they were the protectors of the Christian communities in the East, and they had large financial and commercial interests there. Vuonna 1919 Ranska oli valmis ottamaan hallintaansa alueen, jolla asui sekä muslimeita että maroniittikristittyjä. Ranskalaiset suhtautuivat myötämielisesti kristittyihin, jotka elättelivät toivoa itsenäisen kotimaan perustamisesta. Beirut ja koko Libanon olivat kärsineet ankarasti sodan aikana. Turkkilaiset olivat katkaiseet ruokatoimitukset ja aiheuttaneet nälänhädän. Britit aloittivat laajan avustusoperaation. Le Chantin saapuessa maahan elämä oli palaamassa ennalleen. Looking at these pictures give us an incredible insight into what life was like at that time. One of the things that I really enjoyed the most about watching this film footage was the scenes of daily life in Beirut, people going about their shopping, transporting goods, playing, amusing themselves. You just get a look at life in the city. It's completely natural. We have the sense that there's nothing posed about it. There's a wonderful picture of street entertainers, a tame monkey and some children attempting a belly dance. Beirutilaiset tulivat sankoin joukoin vastaanottamaan uutta kuvernööriään. Kenraali Henri Gouraud oli ranskalainen sotasankari. Hän oli menettänyt oikean kätensä taistellessaan turkkilaisia vastaan Gallipolissa. Le Jean lähetettiin kuvaamaan Gouraudin virkaanastujaisia. The power of that moment is beautifully captured in the photograph, which shows the quayside. I mean, there you see in vivid color the red, white, and blue of the French tricolor. And you really get a sense of the massing of the people. You could practically hear them calling out, "Vive Gouraud." All the pomp and the ceremony and the uniforms and the horses and the parades, there really was a desire on the part of the French to show that they'd arrived and that they were important. Of course, the Levant postings in those days were very highly prized, indeed for the whole mandate, because of the warm weather, the easy life, and the officers spent their time playing tennis with local girls or sitting around in cafes. And the troops too had a very good time. Le Jean kiersi kameroineen Beirutin syrjäkatuja. Filmille tallentui ranskalaisten sotilaiden vapaa-ajan viettoa. One scene in particular that stands out is with the prostitutes in front of a brothel, where we see mainly soldiers essentially flirting with a number of these prostitutes and behaving in quite a lewd manner. You can see the brothel keeper sitting at the door, a rather older, plump lady. And of course everybody jostling to have their photograph taken with one of the girls.
heart of Beirut life, which is not the image that we have today of the Middle East and of Middle Eastern women. The prostitutes themselves are quite keen to perform, as it were. They're quite keen to be filmed and seem quite excited about this opportunity to be in front of a camera. Sotilaiden nauttiessa eksotiikasta kenraali Kuro keskittyi hallintoasioihin. Hänen oli saatava maan maroniittikristityt vakuuttuneeksi siitä, että Ranska ajoi heidän etujaan. Monet maroniitit uskovat ansaitsevansa erikoiskohtelua. Maroniitit olivat taistelleet ristiretkien aikaan kristittyjen frankkiritareiden rinnalla muslimeja vastaan. He tunsivat jakavansa ranskalaisten kulttuuriarvot. As you see in the images here, the delegation of Maronites that call on Gouraud could be taken for Frenchmen themselves. They are French educated, they are French dressed. You can see them in their double-breasted suits and their ties. They're waving a flag which looks a variation on the tricolore. When they meet Gouraud, though you can't hear it here, they will speak a French that will be as perfect as if it were spoken on the boulevard of Paris. Maroniittikristityt ajoivat itsenäistä valtiota. He halusivat yli 3 kertaa Libanon vuorilla sijaitsevaa autonomista maakuntaansa suuremman alueen. Tavoitteen toteutuminen uhkasi muslimien etuja. Lähes puolet heistä asui suunnitellun valtion alueella. Maroniitit saivat tahtonsa läpi. Vuonna 1920 kenraali Kuro tunnusti uuden valtion. Alueen asukkaat joutuivat maksamaan Kuroon päätöksestä kovan hinnan. The separation of Lebanon and Syria was violent. Cities that had always enjoyed trade relations and whose people had moved freely back and forth now found themselves in 2 different countries, which broke long-standing economic ties, family ties, and a notion of a broader community. Monet arabit tulkitsivat vallan siirtymisen ranskalaisille petokseksi, koska he olivat taistelleet brittien rinnalla osmaneja vastaan. Heistä tuntui, että britit olivat pettäneet lupauksensa arabien itsenäisyyden tukemisesta. Sulkiessaan erilaiset uskonto- ja kansanryhmät saman valtion rajojen sisälle, eurooppalaiset suurvallat käynnistivät konfliktin, joka jatkuu yhä. Ranska sai mandaattialueikseen Libanonin ja Syyrian. Englanti otti hallintaansa Irakin, Transjordanian ja Palestiinan. Albert Kahn lähetti valokuvaajiaan 3 kuvausmatkalle Jerusalemiin Ensimmäisen maailmansodan jälkeisinä vuosina. Britit olivat vallanneet Palestiinan joulukuussa 1917. Pyhä maa oli kristittyjen hallinnassa ensimmäistä kertaa yli 500 vuoteen. Brittien saapuessa Jerusalem oli sodan runtelema. Yli 1/3 väestöstä oli paennut tai saanut surmansa. The British soldiers, when they came into Jerusalem, they didn't find a golden city of God. They really found a very, very desperate village which had gone through years of starvation but no services at all, no water, no medical services, no food. So this was a city where hunger and starvation resided, not God. I remember my father told me that the hardest years were the years of the war. They were very poor. They went years of great hunger,
great poverty, to such a point that a simple commodity such as table salt was too expensive to buy. When we look at the pictures and we see the dust, they don't glamorize it, they don't romanticize it. Osmanien valtakunnan hajotessa Palestiina oli 750 000 arabin koti. Osa heistä oli beduineja. Beduinien elämä oli perinteisesti keskittynyt kyliin. He olivat eläneet satoja vuosia sovussa muslimien ja juutalaisten kanssa. When my grandmother, for example, married my grandfather, she married when she was 13. It was the Jewish neighbor who showed her how to cook, who showed her how to domesticate her husband, who trained her. It's a different world. We became very friendly with the Arabs living next door. In fact, the old lady next door was almost as much as my grandmother, as my real grandmother. I spent a lot of time there. I used to call her Auntie Maftin. Both my mother and my grandmother spoke Arabic, so they could converse freely with the Arabs. And the Arabs spoke Hebrew. As a matter of fact, today, there's no doubt that there are many more Arabs who speak a good Hebrew than there are Jews who even begin to understand Arabic. There was no awareness of difference. There was a closeness, a great closeness between Muslims and Jews. Brittien ristiriitainen politiikka teki lopun rauhanomaisesta rinnakkaiselosta. Sionistit olivat jo pitkään vaatineet juutalaisten oman valtion perustamista Palestiinaan. He saivat lopulta puolelleen brittien ulkoministerin Lordi Balfourin. Vuonna 1917 Balfour kirjoitti kirjeen yhdelle liikkeen johtajista. Hänen majesteettinsa hallitus suhtautuu suopeasti juutalaisten kansallisen kodin perustamiseen Palestiinaan sillä ehdolla, ettei paikallisen väestön elinoloja vaaranneta. Balfourin julistuksella oli kauaskantoiset seuraukset Palestiinan tulevaisuuteen. In that seemingly simple statement, Balfour had made actually quite a huge commitment. He had now wedded British policy to create a Jewish entity in Palestine. Palestiinan muslimeille sionistien tavoite oli uhka. Tässä filmissä yksi Ranskan korkeimmista kirkonmiehistä, kardinaali Dubois, saapuu Jerusalemiin. Kardinaali Duboislla oli mukanaan Palestiinan muslimien allekirjoittama vetoomus, jossa vastustettiin Balfourin julistusta. Siinä luki: pyydämme oikeuden ja yhdenvertaisuuden nimissä, että juutalaisten muutto Palestiinaan evätään ja sionisti uhka poistetaan. Emme voi sallia päätöksen toimeenpanoa ilman verenvuodotusta. Balfour ei piitannut Palestiinan muslimiväestön vastalauseesta. Britannian päätös pitää kiinni juutalaisten oikeudesta kotimaahan loi jännitteitä juutalaisten ja muslimien välille. Balfour belonged to a group of Christian Zionists. He knew the kings of the Bible before he learned anything about British kings, so he felt very strongly about the Holy Land. He felt very strongly about the Jewish people. He felt very strongly about the need to return. And of course, he saw that he had the opportunity to be the one who returns the Jews to the Holy Land. Vuonna 1925 Kahnin valokuvaajat seurasivat Lordi Balfouria historiallisella Jerusalemin vierailulla. Balfourin julistuksen jälkeen Palestiinaan oli muuttanut lähes 100 000 juutalaista.
Balfour vihki käyttöön hebrealaisen yliopiston, jonka tarkoituksena oli tehdä hebreasta elävä kieli ja antaa juutalaisille uudisasukkaille vahva kansallinen identiteetti. We are now 7 years after the publication of the Balfour Declaration. Thousands of Jews already live in Palestine as a result of that declaration. The Zionist dream starts to realize itself. And here the man himself comes to Jerusalem to attend the opening of the Hebrew University on Mount Scopus in Jerusalem. And this is an extraordinary event. These pictures are extraordinary because this was a very, very political event in the history of this country. There were I would reckon about 20,000 people present there. And among them were my father and mother, who were invited, because my father was considered a prominent member of the Jewish community. I can see the great enthusiasm with which especially Balfour was greeted. When the invited guests see him walking up Mount Scopus, to them he is the Messiah, he is the Redeemer. He is the man who is actually returning the Jewish people from exile to their own country for the first time in 2,000 years. Balfour luonnosteli haltioituneelle yleisölle visionsa uudesta juutalaisesta kotimaasta. Tämä on kokeilu, jollaista ei ole ennen tehty. Jollen suuresti erehdy, se johtaa juutalaisten lahjakkuuden ansiosta menestykseen, josta sekä syntyperältään juutalaiset että koko sivistynyt maailma voivat onnitella itseään. I would say he looks messianic. I can't think of any other word. He was wearing one of these university robes, and he had this hair that was all over the place, and he was using his hands a lot as he spoke. My parents told me, "This is it. That's what we've been waiting for." Laskettuaan hebrealaisen yliopiston peruskiven, Balfour vieraili uusilla kollektiivitiloilla. Juutalaiset perustivat tiloja eri puolille Palestiinaa arabeilta ostetulle maalle. Lord Balfour's visit to Palestine was something of a triumphal tour of the architect of the Jewish national home coming to see the first fruits of this pledge, this promise, this policy. I think one of the most interesting pictures is where you see the Star of David, somewhat makeshift Star of David, and the British flag together, and that really symbolizes everything. Monet Balfourille Tel Avivissa hurranneista juutalaisista olivat muuttaneet Palestiinaan pakoon Itä-Euroopan ja Venäjän vainoja. We really have a sense of how large the Zionist population of Palestine was already in 1925, and the fact that there is no mistaking the immigrant nature of this community. These are very European-looking people, really a people apart from the Palestinians themselves. Obviously, these are very one-sided pictures because they only show the Zionist joy. They don't show the reaction of the Arabs to Balfour's visit. Jerusalemin muslimikauppiaat salpasivat ovet ja laskivat kaihtimet vastalausena Balfourin vierailulle. People were very upset. There was a general strike. They dressed in mourning. And of course, what Balfour did was a great betrayal. It was considered as a great betrayal to the Arabs.
But we also see how inevitable the war between Israelis and Palestinians was. It's not the fault of the British. It was just inevitable. Opening Palestine to the Zionist dream meant war. Vuonna 1948 perustettiin Israelin valtio. Balfourin lupauksesta oli tullut poliittista todellisuutta lähes 4. vuosisata hänen vierailunsa jälkeen. My generation has lost a lot. We have inherited the wars, the problems, the tensions, the hostilities that tear the Jewish people and the Arabs apart. Palestiinalaisten kohtalo oli vaakalaudalla vielä ensimmäisen maailmansodan jälkeenkin. Epävarmuus koetteli kansoja kaikkialla Lähi-idässä. Euroopan voittoisat suurvallat yrittivät sanella myös Turkin sydänmaiden tulevaisuuden. Marraskuussa 1918 Länsi-Turkki ja Istanbulin kaupunki olivat jo liittoutuneiden hallussa. Nuorturkkilaisten ryhmä ajoi kuitenkin uuden kansakunnan rakentamista osmanien valtakunnan raunioille. Liikkeen johtajat olivat päättäneet luoda etnisesti yhtenäisen kansallisvaltion. This was the moment at which the old world of the Ottoman multicultural, multi-religious, multi-ethnic empire came to an end, and a new Turkey rose in its place, a secular Turkey for the Turks. Vuonna 1922 Albert Kahn lähetti 2 valokuvaajaansa, Camille Chauvachon ja Frédéric Carmerin, Istanbuliin. He tallensivat filmille ja valokuviin modernin Turkin syntyyn johtaneiden mullistusten jättämiä jälkiä. When the filmmakers came to Turkey, they captured a country that had been devastated by one of the most violent wars ever. The films really capture this, the way that cities were devastated, the way that infrastructure was laid low. Photographs of derailed trains tumbling down mountains. Cities that look like they've been firebombed. It's sort of a Dresden image. From this, the new Turkish Republic would have to be built. But how could you build a country from such rubble? Marraskuussa 1922 Kahnin valokuvaajat todistivat tärkeää islamilaista rituaalia. Muslimien johtajan, uuden kalifin virkaanastujaisia. Arvonimi oli aiemmin kuulunut sulttaanille, mutta hän oli lähtenyt maanpakoon. Uusi kalifi, vanhan sulttaanin serkku Abdul Mesid, oli valittu hänen seuraajakseen. Kahnin valokuvaajat tallensivat seremonian. Brittiläinen varakuningas George Young kirjoitti kuvauksen tilaisuudesta. Kun ylitämme sillan, ohitsemme ajaa näyttävä saattue. Vaunuissa istuu fetsien ja lievetakkiin pukeutunut tanakka-hahmo. Abdul Mesid astuu kohta kalifin virkaan. Vaunut vierivät sisäpihalle.
Pylväskäytävän edessä on jalokivin koristeltu kultainen valtaistuin, jonka sulttaani Selim ensimmäinen toi sotasaaliina Egyptistä. Uudella kalifilla oli edessään ongelma. Liittoutuneet olivat miehittäneet Istanbulin ensimmäisen maailmansodan lopussa. Ranskan ja Britannian taistelulaivat seisoivat edelleen kaupungin satamassa. European warships in the Bosphorus were the most obvious sign that the Ottoman Empire had lost all sovereignty. That now it was Britain and France, symbolized by their ships in the harbor here, who were controlling the Ottoman Empire and were in charge of its fate. Turkkilaiset olivat kuitenkin päättäneet taistella vastaan. Heidän johtajansa oli karismaattinen Mustafa Kemal, jolle parlamentti antoi nimen Atatürk, turkkilaisten isä. Taitava poliitikko ja sotastrategi Kemal oli myötävaikuttanut kirveilevään tappioon, jonka liittoutuneet olivat kärsineet Gallipolin taistelussa. In this picture, Ataturk is looking very tired. He has every right to be. He's been sort of in a struggle, for about 20 years. He was cunning. He had to be, because he was establishing a government and an administration from scratch, and he had colleagues, some of whom he had to dispense with. Kemal oli onnistunut pelastamaan Turkin itsenäisyyden. Hän halusi tehdä Turkista modernin, maallistuneen ja demokraattisen valtion. Maan eri kansallisuuksien edut jäivät kuitenkin Kemalin politiikan jalkoihin. Fundamentally, Kemal was not interested in a sprawling state which would include large minorities of Greeks, of Armenians, of Arabs or whatever. He wanted a Turkish state, a secular Turkey for the Turks. Sodan aikana osmanit olivat syyllistyneet kansanmurhaan, surmaamalla tai karkottamalla ainakin 1 miljoonaa armeenialaista. –1920-luvun alussa turkkilaiset ottivat yhteen myös maan kreikkalaisvähemmistön kanssa. Länsi-Turkissa oli asunut kreikkalaisia satoja vuosia. Monien mielestä seutu kuului heille. Γενναίες προς γενναίες. Της μάνας μου παππούς, της μάνας μου πατέρας, της μάνας του πατέρα μου πατέρας, όλα σου εκεί πέρα, όλοι εκεί πέρα πεθάνανε. Γενναίες προς γενναίες, από χρόνια θα ήταν εκεί πέρα. Μπορούσε να σου ήταν εδώ πέρα, ας πούμε, το σπίτι το ελληνικό, δίπλα να ήταν Τούρκος. Αγαπημένοι ήταν και αυτά. Τρώγαν, πίνανε μαζί, γειτόνι, μιλάγανε, ερχόσαν σε μένα, εγώ σε σένα. Ήταν αγαπημένοι. They lived in their own little world where the religious distinctions didn't actually amount to very much because these families had been together for generations and generations and had simply got used to each other. Kristittyjen kreikkalaisten ja islaminuskoisten turkkilaisten suopeat suhteet kuitenkin katkaistiin. Ensimmäisen maailmansodan lopussa Kreikan armeija miehitti osan Länsi-Turkista Smyrnan sataman ympäriltä ja eteni vähitellen sisämaahan. Kreikka ja Turkki aloittivat pitkän ja verisen sodan. The Greeks and the Turks fight a 2-year war of tremendous violence that lays whole towns and villages low and destroyed them with a thoroughness that we wouldn't see again until the firebombings of the Second World War. Vuonna 1922 Länsi-Turkkia piti hallussaan 400 000 kreikkalaista sotilasta. Kemal kokosi kuitenkin turkkilaisten rivit vastahyökkäykseen. Turkin vastahyökkäys oli nopea ja tehokas. Kreikan armeija pakotettiin perääntymään ja pakenemaan takaisin rannikolle.
Se jätti jälkeensä suurta tuhoa. The Greek army, when it was retreating, did what armies traditionally always have done, actually. You can't blame them for being particularly unprincipled about this, but they set fire to every town they retreated through, so as to deny it to the oncoming enemy. You can imagine the effect this would have had on the civilian population. Kahnin valokuvaajat tallensivat kaupunkien lähes täydellisen hävityksen. Alasehirissä 95% taloista tuhottiin ja noin 3000 ihmistä sai surmansa. You can see from the pictures what straits people were reduced to. For example, there's a picture of a man living in a hollow tree. The man's house is uninhabitable, so he's made a tree into his accommodation. Magnesian kaupungissa vain joka 10. talo säilyi ehjänä. There's an image of a couple of old men standing in really a landscape consisting of rubble. Now, these old men probably had quite a few of their sons killed in the war and probably lost their daughters to abduction. And if you look at the image carefully, you can see that they don't have anything on their feet except rags. That's what war reduces you to sheer poverty. Kahnin valokuvaajan Frederick Carmerin mukaan tämä mies oli suljettu palavaan moskeijaan. Hän jäi henkiin, mutta tuli hulluksi. Kreikan armeija vetäytyi maaseudun halki turkkilaiset kannoillaan. Nähtyään kaupunkiensa hävityksen, turkkilaiset kostivat maahan jääneille kreikkalaisille siviileille. Και προτού που είπαμε να φύγουμε, κοιμόμασταν όλο με φόβο. Όλο με φόβο κοιμόμασταν. Από τον καιρό που πέσει στο στρατό του τουρκικό και έφυγε ο πατέρας μου, όλοι κοιμόμασταν με φόβο. Θα έρθουν οι Τούρκοι να μας σκοτώσουν, θα έρθουν οι Τούρκοι να μας φάξουν, θα έρθουν. As the Greek army retreated, the Greek civilian population retreated in its wake, carrying what they could with them towards Smyrna and flooding into Smyrna in the wake of the Greek army, hoping for help and hoping for a means of evacuation. Smyrna, nykyään Izmir, oli maan toiseksi tärkein kauppasatama Istanbulin jälkeen. Sitä hallitsevat kreikkalaiset olivat antaneet kaupungille selkeästi länsimaisen ilmeen. The Greeks saw it as the jewel of Greek civilization in the East, and it had fine Greek buildings, Greek societies and clubs, Greek sports, Greek newspapers, and it was a real cosmopolitan center. Smyrnan kristityn enemmistön elämä mullistui, kun Turkin armeijan vainoamat tuhannet pakolaiset tungeksivat kaupunkiin. Epätoivoiset yritykset kaupungin puolustamiseksi epäonnistuivat. The Turkish army entered the city. There were Turkish police to keep order, but it didn't last. Some looting started in the Armenian quarter. Fire broke out.
Kun tulipalo levisi kaupungissa, tuhannet ihmiset jäivät ansaan satamaan. Brittimerimies Melvin Johnson todisti pakokauhua laivansa kannelta. Kuulimme ihmisten huutoa ja kirkunaa. Tuli riehui valtoimenaan. Kaupunki oli rakennettu kukkulalle. Kun tuli alkoi levitä laivaamme kohti, ihmiset pakenivat veden rajaan. Monet tekivät itsemurhan hyppäämällä veteen. Se oli hirvittävä näky. Tulipalo raivosi Smyrnassa 4 päivää. It was like a firestorm. You can see the houses are roofless and windowless. The buildings have fallen apart. Nobody really knows how or why it happened, and everybody blames everybody else. The Turks say that the Greeks did it to stop them having the place. The Greeks say the Turks did it to stop them coming back. Smyrna really was the last battlefield of the war between Turkey and Greece. And with the fall of Smyrna to the Turks, it really spelled the end of the Greek presence in modern Turkey. Kun tulipalo oli sammutettu, Turkin johtajat tekivät voittoisan vierailun tapahtumapaikalle. Mustafa Kemal, who visited Smyrna soon after it was occupied by the Turkish army, felt, well, so be it. If this city is destroyed, never mind, we shall reclaim and rebuild it as a Turkish city. And after all, the population which made it what it was, which was largely the Greek Christian population, will be gone. Smyrna oli saatu hallintaan. Mustafa Kemal keskittyi rakentamaan uutta turkkilaista kotimaata. Hän alkoi karkottaa maasta kreikkalaisväestön viimeisiäkin edustajia ja antoi myös Kreikan armeijalle 15 päivää aikaa vetäytyä Turkista. Kahnin valokuvaajat vangitsivat filmille tuhansien kodeistaan ajettujen kreikkalaisten ahdingon. Nuori amerikkalainen reporteri Ernest Hemingway kuvaili vaellusta torontolaiselle sanomalehdelle. 30 kilometriä uupuneita miehiä, naisia ja lapsia kompastelee tavaroineen sateessa. Kukaan ei edes murahtele, kulkue on hiljainen. Muuten se ei etenisi. There's a bit of footage of what must be thousands of refugees marching away, and none of them has any belongings with them whatsoever. What you have is part of what you are. So when you have to leave with nothing, you lose some of your identity. Ειδοποιήσανε και είπαν ότι ας πούμε μέχρι αυτή τη βδομάδα πρέπει να διάσει μάκρη. Μαζέψαν όλα τα πράγματα, τα πήγαν στους Τούρκους μέσα και τα χρυσαφικά και τα ρούχα αυτά. Με κάτι ρούχα και πήρε η μάνα που θα πήγαιναμε να γυρίζαμε. Ναι, και μετά
Ήρθε το αυτό να φεύγουμε. Kahnin kuvaajat tallensivat pakolaisten tuskan, kun ihmisjoukot tungeksivat satamiin ja rautatieasemille. The most haunting of all of those pictures is of an old lady and 3 children peering out of a little opening in the side of one of these trucks with a soldier lying on the roof above them. And they're all looking straight into the camera. And this immediately makes you think of the deportation of people to the concentration camps in the Second World War. If it wasn't for the soldier and his uniform, you could easily think it was people being transported to Auschwitz. Koko kreikkalaisvähemmistöä ei pystytty evakuoimaan ajoissa. Tuhannet kuolivat nälkään ja tauteihin. Niitä, jotka onnistuivat pakenemaan Kreikkaan, odotti epävarma tulevaisuus. Έχω προσφυγιά. Το λέω και κλαίω. Η Αθήνα περιάζεται η γέμιση. Δεν παίρνει άλλο. Και μας ρίξαν στην Τζά. Εκεί μείναμε 1 χρόνο. Δεν έχει έρθει ο πατέρας μου ακόμα. Πάλι ήταν μέσα στα 3 κορίτσια και ήπια στην Τζά, πέθανε η αδερφή μου. Noin 1 000 000 kreikkalaista karkotettiin Turkista 6 kuukaudessa. Kreikan hallitus karkotti kostoksi omalta puoleltaan 1 000 000 turkkilaista. Tammikuussa 1923 Kansainliitto antoi siunauksensa Kreikan ja Turkin väestönsiirroille. Päätös teki väestönsiirroista laillisen keinon etnisten konfliktien ratkaisemiseksi. It might have seemed a wonderful idea to separate the populations in order to Turkify Turkey and Greekify Greece and prevent any future conflict. It's in the abstract, it seems like a wonderful idea. But what it amounts to is an irreversible mucking up of other people's lives. What you're left with is a lifetime of nostalgia. You know, longing for what you've lost and can never have back. Λαχτάρακα να πάω, γιατί πήγαινε στην Τουρκία, αλλά εγώ δεν αξιώθηκα να πάω. Πώς? Λαχτάρα την πατρίδα μου, δεν τη λαχτάρα να πάω. Και εκεί που γεννήθηκα προπαντός τώρα που ήμουν 50-60 χρονών, είπα κάποιον να πηγαίναμε, δεν πήγαμε. Έμεναν, δεν πήγαμε. Ήθελα να πάω στο σπίτι μου να πάω εκεί πέρα. Πού δεν ήθελα. Δεν λαχτάρα στην πατρίδα σου. Πού δεν ήθελα. Atatürkin nationalismi edesauttoi Turkin jälleenrakentamista osmanien valtakunnan raunioille. Hänen politiikkansa repi kuitenkin syvän kuilun turkkilaisten ja Turkin vähemmistöjen välille. Kurdeja vainotaan yhä. Albert Kahnin kuvaajien filmit ja valokuvat kertovat Lähi-idän historian ratkaisevasta vaiheesta.
Ne todistavat valtakuntien tuhosta ja kansakuntien synnystä, poliittisten unelmien toteutumisesta ja painajaismaisista pakkosiirroista. Kahnin kamerat tallensivat aikakauden tärkeitä tapahtumia. Hetkiä, jotka muuttivat kuohuvan alueen kasvot iäksi. Levänluhdan suohaudasta löydettiin 100 vainajan jäännökset. Mitä 1400 vuotta vanhojen luiden alkuperästä selviää? Levänluhdan kadonnut kansa. Torstaina, uusinta perjantaina, teemalla. Kausikortissa yksi Beethovenin tunnetuimmista teoksista. Pastoraalisinfonia kapellimestari Tugan Sohjevin johdolla. Sunnuntaina teemalla.